Tämmönen Opeli lähtee huutokaupasta komiin. Katsotaan miten äijän käy. Täällä on uusi akku ja hydraali, ykkönen hydraalisilinteri on korjattu ja jarrut on korjattu ja uudet renkaat ja valoja on käyty läpi ja siinä on vähän hitsattavaa vielä, ei pohjassa muistaakseni ollut yhtään reikää, mutta täällä joutuu vähän hitsaileen täällä ja on vaan tässä pihalla seissu, kyllä se rämähti käyntiin vain siitä tuossa on hitsauspaikka kaikissa hankalin, tuossa on sitten palaa on leikannut pois, mutta ei niitä energiaa tehdä nyt vanhalla ukolla, on vähän liikaa töitä, niin anna käytettämään myyntiin. Täällä on melkein eheät verhoilut, kattoverhoilut on eheät ja takapenkki on eheä. Tuolta on ratkennut tuo. Tuolla on tosiaan tuo hitsattava paikka. Mä oon puhistanut tästä jo pohjaa. Meinasin alkaa tekemään, mutta meitä on jaksa. Tämmönen tämä on. Lähti käyntiin. Kaikki öljyt on vaihdettu, peräöljyt ja moottoriöljy, suodatin, vaihteistoöljyt, uusi akku. Ja tässä on tosiaan värkkäämistä vielä jonkun verran, mutta se ajokuntoinen vaihteet toimii, pitkin toimii. Starttilaturi, kaikki pelaa. Öljynpaineet pysyy ja nesteet pysyy sisällä ja törräki toi. Täällä on ihan ehyet nämä. Tämmönen tästä huutelemaan. Katsotaan miten äijän käy. Täällä on ajettu, on varmaan ajettu. Siitä löytyy jonkunlainen huoltokirjakin. Siellä on alkuperäiset mustat kilvet, mutta nekin saa käyttöön, ne on vapaana. Eli sen on tarkistanut, ne kilvet on vapaana nuo, mitkä on nuo mustat. Semmosta.